Kalanmarjo huoneistokeskukselta hei! Meillä on tullut myyntiin tyylikäs koti täältä Kallaveden rannalta. Tervetuloa tutustumaan! Koti sijaitsee Kuopiossa upeassa järvellisessä saaristokaupungissa. Kodissa on hyvä pohjaratkaisu ja laadukkaat materiaalit. Tämän taloyhtiön rannasta pääset kesäisin uimaan ja talvella hiihtämään. Tällaista kotia on kyllä harvoin tarjolla. Olisiko tässä kenties teidän uusi kotinne? Sovi yksityisesittelysi, niin lähdetään yhdessä tutustumaan.